Jos mä haluaisin teille jotenkin tuoda esille, että mikä on buddhismin perusprinsiippi, niin se on niin kuin nainen, joka etsii onneaan, mutta Jonne nimi, eli Jonne nimi, Jonnet ei muista. Jos nainen etsii onnea, niin sen olisi ehkä parempi olla etsimättä, koska sitä ei voi löytää. Se on buddhismin perusprinsiippi tässä kohtaa. Ja siis mä haluan sanoa kaikille vitu idioteille, jotka te luulette, että jollain vitun superfoodilla, jollain vitun terveysintoilulla te voitte saavuttaa onne. Mä oon saavuttanut onne. Ja mä vittu juon kaljaa melkein päivittäin. Vedän piiriin, vedän vittu ekstaasiin, vedän ihan mitä vittu huvittaa vittu. Niin te pellet, jotka luulette, että te pakenette elämää sillä, että te voisitte olla terveellisiä, niin ei mulla ei mitään hyvää sanottavaa teistä vittu. Siis vittu oikeesti menkää itteenne, menkää vittu nyt vittu syvälle itteenne vittu, oikeesti. Vittu mä en edes urheile, mulla on silti ihan vittu ekstaattinen olo. Niin vittu miettikää, että voisitteko te päästä vähän vähemmällä.